on ollut tänään vapaapäivä, koska on ollut tosi sateista. Ja ei ole sen takia voitu mennä töihin. Mä tein vähän piparminttujääteitä. Ja käytin aamulla saunassa. Ja nautittu vaan vapaapäivästä. Mulla on edelleen mun paita kesken, mihin teen mun hihatteen. Siihen pitkäihoiseen. Mä en ole ihan varma, että mä käyttää sitä videoa vielä, minkä mä kuvasin siitä pitkäihoisesta, mutta mä halusin näyttää, että mä oon ollut liian innoissani uusista projekteista, niin mä aloitin tänään tekee tabisukkia. Ja mä oon ekasta sukasta näin pitkällä. Tää on kyllä vähän niinku tummempi punainen kuin mitä tää näyttää tää kamera. Mutta ajattelin siis tehdä silleen, että iso varvaus on erikseen, että voi käyttää paljon helpommin flabereita. Ja muutenkin. Mä ajattelin, että ne olisi söpöt, niin on jo tosi pitkällä, kun en tehnyt pitkää vartta, vaan tämmöset vähän niinku tossut. Niin, joo. Niin tätä on sitten tänään neuleskellut ja nyt katon Ready or Not, Here I Come. Kauhukomedia kakkososa. Ja täällä Pallaksella on kaikki hyvin. Nyt on kuitenkin jo heinäkuun toka viikko. Eli ollaan niinku itse asiassa puolivälissä kesää. Joka on ihan crazy, koska me vasta niinku tuntuu, että me vasta tultiin tänne. Ja vasta kaikki alkoi. Ja sitten jotenkin silleen, täällä varsinkin se on niin hassua, kun on ollut tosi viileitä päiviä. Nyt täällä on 15 astetta, mutta oliko se eilen vai toissa päivänä, kun täällä oli 10 astetta toissa päivänä. Ja sitten tavallaan, vaikka täälläkin on ollut niin kuumia päiviä, niin sitten se kesä on jotenkin ihan silleen sään puolesta just tosi erilaista. Ja koska täällä on niin paljon ötököitä, niin sitten just harvemmin tulee oltua vaikka jossain missään niinku rannalla tai mitään, niin sitten tavallaan ei pääse niinku tekemään niitä semmosia kesäjuttuja, mitä normisti tekee. Et vaikka mäkin käyn täällä paljon uimassa ja tänäänkin kävin just sillä saunasta monta kertaa tossa joessa, niin silti ei tavallaan niinku, ei tietenkään ole niinku yhtään semmonen samanlainen kesä kuin Helsingissä tuntuu. Mutta ei tää oo yhtään sen huonompi, että mä oon kyllä sika-iloinen, että mä saan edelleen olla täällä. Tai niinku, että pääsin taas tänä kesänä tänne. Mut se on vaan niin hassua, että mä oon niinku enemmän täällä silleen villasukissa ja neuleissa kuin koskaan kesäsi. Mutta joo. Mennään varmaan huomenna, tai siis mennään huomenna ja yli huomen töihin. On tänään siis tosiaan keskiviikko. Ja on satanut paljon vähemmän kuin mitä niinku luvattiin, mutta toisaalta me ei tehdä tässä niinku suoraan meidän mökin läheisyydessä töitä. Et kyllä niinku sää on näyttänyt niin epävakaalta, että ei olisi ollut meillä mitään järkeä lähteä vaikka keskelle niinku yhtä semmoista isoa suota, mihin meillä kuitenkin tästä ajaa joku puoli tuntia. Ja sinne tekee mittauksia, kun sitten just jos sataa kaatamalla, niin meidän mittaukset ensinnäkään niitä ei voi niinku ottaa ja sitten myös ne laitteet saattaa mennä rikki. Ja niin me ollaan sitten vaan chillattu täällä kotona. Mun oli aika vaikea päästä ylös sängystä, niin mä en sitten tänään oo tehnyt kauhean kummempaa kuin vaan kutonut ja syönyt silleen hyvin. Mulla on ollut aika pahat PMS-oireet tämän viimeisen viikon aikana. Et tosi niinku henkisesti silleen raskasta ja sit mulla on ollut tosi paljon pahoinvointia. Mutta onneksi ne on niinku aina sit helpottanut, ettei oo ollut silleen sen vakavempaa, mutta on ollut välillä vähän silleen raskasta kuitenkin. Esimerkiksi just silleen töissä olla, jos koko ajan jotenkin ällöttää kaikki. Joo. Ja mitäs muuta vielä? Ällöttävä hampas. Out and about.
Nyt mä menen viemään Leon lenkille. Ja kuvaile sille vähän pätkiä. Ja sitten mä menen tänään myöhemmin Kittilään museoon. Ja sitten illalla mennään syömään, niin sit mulla on vähän tämmönen pynttäytynyt nassukka. Ja myös pyykkiä pesen. Tänään ne on nyt tuolla isolla talolla pesussa ja semmoista. Sä oot jättänyt sun jäätelöroskan tänne. Voisinko katsoa ennen lähtöä täällä? Tätä roskasin. No niin, mä heitin just Leon sen pitkälle lenkille. Ja meen joskus tuossa 1,5 tunnin päästä sit hakee hänet tuolta seuraavasta määränpäästä. Tai sieltä mihin hän sit saapuu. Ja mulla on nyt luvassa vaan ajoa takaisin meidän mökille. Ja kohta valmaa on noi pyykitkin valmiit. Mä käyn nostaa ne sit kuivumaan. Ja ajattelin sit ehkä tässä ootellessa, kun ei oo mitenkään ihan sikapitkää aikaa. Niin mitäs mulla on? Mulla on niinku 1,5 tuntia, reilu 1,5 tuntia aikaa. Ehkä. Ennen kuin mun pitää olla siellä vastassa. Niin mä ajattelin lukea vähän kirjaa ja niinku selittää tai puhua teille siitä kirjasta, koska mä oon ihan lopussa. Ja mä ajattelin vähän silleen itekin niinku fiilistellä nyt vielä enemmän sitä itse kirjaa. Niin sitten sellaista. Ja niin kuin aiemmin sanoin, niin menen tänne museoon Kittilään. Ja ja sit just Pallakselle sit illalle syömään, kun me lähdetään ylihuomenna takaisin Kilpisjärvelle. Ja sit meidän yksi kaveri lähtee huomenna takaisin Helsinkiin. Niin sitten on vähän tämmönen viimeisen illan illallinen. Jee. Tai sit sad. Mut juu, et semmoista on suunnitelmissa. No niin. Me ei ehkä mennäkään tänään sinne museoon, koska mun työkavereiden aikataulut muuttu, niin me ei välttämättä ehitä sinne, kun sinne ajaa jonkin aikaa. Mutta mä ajattelin, että mä nyt kerron teille tästä kirjasta, mistä mä mainitsin aikaisemmin. Eli kyseessä on tää Sarah J. Maasin Throne of Glass sarja ja tää kirja. Ja tää onkin näkynyt siinä mun edellisellä videolla jo, että mä luen tätä. Ja mä oon lukenut sen Assassin's Bladein, joka on tullut niinku julkaistua sen jälkeen, mutta sijoittuu siihen aikaisempaan aikaan. Ja tykkäsin siitä tosi paljon. Ja päätin just lukea sen eka, koska en ihan hirveästi tiennyt näistä hahmoista. Ja olin tyytyväinen ainakin tähän mennessä, on ollut tosi tyytyväinen siihen valintaan. Ja mun oli tähän kirjaan jotenkin ehkä vähän silleen vaikea päästä sisään. Sen mä niinku luin silleen ihan sikanopeasti. Mutta nyt mulla on enää 15 sivua jäljellä. Ja mä ajattelinkin, että nyt mä luen tän loput 15 sivua tässä. Ja sitten mä vähän kerron, että mikä fiilis mulla on tästä kirjasta. Mä ajattelin samalla kuunnella Fantasy Book Ambience soittolistaa ja sitten syödä jäätelää. Mulla on ei sponsoroitu Pirkka, vähän murskassa oleva Pirkka Daniela, eli gluteeniton tämmönen Pirkka buffet vähän niinku.
Joo. Oh my god! Okei, mä en ajatellut, että tää loppuisi tälleen. Mä ajattelin jotain ihan muut. Ja mä ajattelin, että nämä viimeiset sivut sisältäisi jotain ihan muuta kuin mitä ne on niinku sisältänyt. Mut tää ei ehkä voinut loppuun niinku paremmalla tavalla. Et nyt mä oon silleen, että mun on pakko päästä lukemaan jo se seuraava, mutta mä en omista sitä. Mä oon halunnut ostaa sen, koska yksi tyyppi on myynyt sitä ja näitä muita osia yhdellä nettikirppiksellä, mutta se ei vastaa mun viesteihin. Ja se ei vastannut moneen viikkoon, eli se ei varmaan vaan nähnyt niitä, koska mä haluaisin ostaa ne kaikki. Mä en tiedä mitä mä teen. Aivan siis todella hyvä tää loppu. Siis silleen ehkä jostain, vaikea sanoa mistä kohtaa mä aloin niin kuin tykästyä tähän. Tai että missä kohtaa se alkoi olla niin kuin oikeasti silleen helpompi ehkä jotenkin jäädä silleen koukkuun, koska se Assassin's Blade oli niin semmonen, että siinä oli jotenkin tosi erilaisia sijainteja. Niin se oli jotenkin ehkä silleen koukuttavaa, että kun tää tapahtuu vaan tavallaan niinku yhdessä paikassa sinänsä. Niin sitten ehkä sen takia se alku oli jotenkin silleen vaikea verrattuna siihen. Mutta nyt mä vaan malta odottaa, että mä pääsen oikeasti tähän tarinaan mukaan ja pääsen lukemaan sen seuraavaan osaan. Katsotaan kauan mulla meni lukea toi. Kyllä mä sanoisin, että tää on ehkä 4,5 tähteä, 4,25. Mä käytän tätä tämmöstä appia kuin Storygraph ja sinne niinku aina merkkaan, kun mä oon lukenut joku kirjan ja päivitän niinku sinne kans noita statseja, että milloin, että kuinka paljon mä oon lukenut niinku mitäkin tai niinku sivumäärät vaikka silleen päivittäin. Niin mä aloitin tän 25. toukokuuta. Ja tänään noin loppuun. Chihihi. Nyt sitten en tiedä mitä seuraavaksi. Mulla ei tosiaan oo tietenkään täällä kaikkia kirjoja mitä mä omistan niin mukana. Mä ajattelin seuraavaksi ehkä lukea tän Miranda Cowley Hellerin paperipalatsin. Mä oon omistanut tän jo ainakin vuoden. Ja oon lukenut 36 sivua. Niin musta tuntuu, että tää voisi olla semmonen hyvä kesälukeminen. Sen takia mä otin sen tänne mukaan. Niin tää nyt on ehkä sit se, minkä mä luen seuraavaksi. Seuraavaksi koska sitten sit sekin on luettu. Joo.
paha. On köyhäri. Mä en tiedä, onko mä valmis jakaa tätä. Katsotaan sit, kun saat sen vikan leivän kohdalla. Täällä on nyt aivan järkyttävä kaos, koska täällä meidän mökillä ei ole mitään, oikein mitään hyllyjä. Niin me ollaan jouduttu elää vähän tälleen sekalaisesti. Tai siis täällä on hyllyjä, mutta nää nyt on ollut semmosia, että mä en ole laittanut niihin hyllyihin, koska ne hyllyt on vähän huonot tämmöisille tavaroille. Mutta nyt mä alan vähän pakkailemaan, koska huomenna me mennään sinne kilpparille ja vaatteet onkin melkein kokonaan pakattu. Niitä muutamaa lukuun ottamatta, mitkä on tuolla pyykissä olleet. Niin tässä mä nyt vähän pakkailen ja kuuntelen äänikirjaa. Baby, now that I found you still let me love you, baby. Let me love you. You're just too good to be true. Ah? I suffer you. You've been like heaven to touch. Hei! Hey! Hei! Ehkä keskiviikkona jopa. Koska mä Heippa! Pari päivää. Niin. Oi ei mä en tiedä, kun mä kestän tätä. No tarvitteko te keskiviikkoa asti sitä loopia? We good. We good. Okei, sä päästyt mun vlogille. Heippa, hyvää työpäivää! Nyt pakkaillaan viimeisiä juttuja ja syödään aamuvalot loppuun. Ja sit me lähdetään takaisin Kilpisjärvelle. Taas seuraavaksi 8 viikoksi.